Hei, minä olen Stefan Holm, itsenäisyyspuolueen kansanedustajaehdokas Uudeltamaalta. Näin vaalien alla olen viettänyt paljon aikaa Turulla ja Torilla ja keskustellut monenlaisten ihmisten kanssa. Melko yleinen kommentti, mitä ihmiset esittävät tullessaan meidän vaaliteltallemme on, mikä tämä itsenäisyyspuolue on, en ole koskaan kuullutkaan siitä. Toinen, melkein yhtä yleinen kommentti on, ihan hyvä puolue ja ajatte oikeita asioita, mutta minä en aio äänestää teitä, koska te ette kuitenkaan pääse eduskuntaan. No, itselle tietysti herää kysymys, että miten niin emme pääse, ja mistä se voi tietää, kun yhtään ääntä ei ole vielä laskettu. Mistä tämä asenne johtuu? No, osasyyllistä ei ainakaan tarvitse kovin kaukaa hakea. Tänään Yleisradio suuressa laupeudessaan tarjoaa eduskunnan ulkopuolisille puolueille puoluepäivän. Eli siinä missä istuvat eduskuntapuolueet saavat kaikki oman puoluepäivänsä, 7 vaaleihin osallistuvaa eduskunnan ulkopuolista puoluetta mahdutetaan yhteen päivään. Tämä siitäkin huolimatta, että puoluelaki sanoo seuraavaa. Valtion, kunnan ja kuntayhtymän viranomaisten sekä niiden määräysvallassa olevien yhteisöjen ja laitosten on kohdeltava kaikkia puolueita tasapuolisesti ja yhdenmukaisia perusteita noudattaen. Kaikkia puolueita. Eduskuntapuolueita ja eduskunnan ulkopuolisia puolueita ei tässä erotella. Eli sanomattakin lienee selvää, että Yleisradion uutisoinnin määrässä puoluelaki ei toteudu. Entä sitten uutisoinnin sisällössä? Verrataanpa. Keskustan puoluepäivänä Yleisradio uutisoi. Juha Sipilä ratsastaa kohti pääministeriötä. Ja kuvassa Juha Sipilä ratsastaa kuin Messias konsanaan aasilla kohti pääministeriötä. Ja saman päivän toinen otsikko oli: kaikkiin tulee toivoa, että hän menestyy. Suomen kansa luottaa Juha Sipilään. Elikkä tässä Gallupien mittaama 26% on nyt muuttunut koko Suomen kansaksi. Eli sinä ja minä luotamme nyt Juha Sipilään Yleisradion mukaan, riippumatta siitä, mitä me äänestämme. Entäs sitten eduskunnan ulkopuolisten puolueiden päivänä? Yleisradio otsikoi: eduskunnan kynnys on korkea eduskunnan ulkopuolisille puolueille. Ja siinä me olemme 7 pientä kääpiötä, hauskan näköisinä, ei kovin vakavasti otettavina. Ja samassa artikkelissa kirjoitetaan, että itsenäisyyspuolueen harmiksi EU-kriittiset äänet ovat kanavoituneet perussuomalaisille. Ehkä osasyynä se, että totinen Antti Pesonen ei ole onnistunut hurmaamaan kansaa kuten letkeä Timo Soini. Voisiko kuitenkin osasyy olla se, että me emme ole saanut ainakaan prosenttiakaan siitä määrästä julkisuutta, mitä Timo Soini on saanut ja muut puolueet. Ja silloin kun me saamme julkisuutta, meidät esitetään kääpiöinä, kaskuneina apinoina. Sanomattakin on selvää, että tämä Yleisradion uutisointi ei täytä puoluelakia ja on epäreilua, mutta se on myös huonoa journalismia. Haluaisinkin kysyä Yleisradion toimittajilta, miltä teistä tuntuisi, jos te hakisitte töitä ja teidät rankattaisiin johonkin B-kategoriaan ja esitettäisiin tällaisina. Mitä luulette? Vaikuttaako se työnantajan rekrytointipäätökseen? Mitä luulette? Vaikuttaako teidän journalisminne äänestäjän äänestyskäyttäytymiseen? Haluaisinkin kysyä, että miksi te teette näin? Minä en keksi yhtään perusteltavissa olevaa syytä tällaiselle käytökselle. Ainoa mitä tulee mieleeni on, että eduskunta päättää viime kädessä Yleisradion rahoituksesta ja Yleisradio päättää eduskuntapuolueiden näkyvyydestä. Onko näillä joku yhteys tälle teidän harjoittamaan eduskuntapuolueiden suosimiselle? En tiedä onko, mutta ehkä teillä on antaa joku parempi selitys. Mutta äänestäjä, jos haluat elää demokratiassa etkä vanhojen puolueiden harvainvallassa, muista äänestää järkevästi.